Joo, tässä kävi niin, että 35 tunnin valomisen vai miten kauan siinä menikään, niin sen jälkeen niin sain 4 tuntia nukuttua ja nyt on aivan pirtee, niin tuota oli jo meininki, että viisaa VS opeta, mikä nyt sunnuntai aamuna 10:00, että en pelaa, mutta kello on nyt 5 aamulla, niin eiköhän tää jouda pelata ja täällähän on hiljasta, niin täällä voi kyllä rekisteröitymässä, niin sitä ollaan nyt tekemässä. Laukku en oo saanut vieläkään, se on jo siellä alakerran Beldeskillä tuolla hotellissa, mutta ei ne 7 avaa, niin ne ei anna sitä, mikä on vähän ei omituista, mutta semmoista. Joo, sitten tää on hyvä aika rekkailla, kun täällähän yleensä jonot aika kovat, niin tässähän se vissi tapahtuu, niin mennäänpä. Mennäänpä tästä rekkailemaan. Laukkukin on saatu vaikeuksien jälkeen, pääsee vaihtamaan vaatteita. No niin, kyllä elämässä on pienet ilot, isoja asioita, kun sai laukun ja sai pääsi suihkuun ja sai sen jälkeen puhtaat vaatteet, niin kyllä on mukava. Ja nyt sitten näitä isompia iloja kohti pitäisi mennä, eli tuota VSOPta pelailemaan ja porukkaahan on kun KV-maalilla täällä, että täytyy sanoa, että tuo rekisteröityminen oli tänä aamuna aivan farssi kyllä, että siinä oli ehkä 4 meitä edellä jonossa aamu 6:00 ja tuota siinä meni joku puolisen tuntia silti. Se minunkin kohdalla se 10 minuuttia ainakin naputteli sitä konetta ja oli pankkikortti oli siinä pöydällä. Nämä muuten jonottaa kaikki rekisteröitymään tässä. Niin tuota, minulla oli pankkikortti siinä pöydällä, että ihan selkeä, että kortilla maksamilla pitäisi pystyä maksamaan, niin lopuksi sanoi, että joo, korttimaksu ei onnistu, käteinen vaan käy, ei se kone nyt toimi hänellä siinä ja muuta konetta ei voinut käyttää. Niin en olisi halunnut käteisiä siihen nyt käyttää, mutta tuota, pakko on pakko ja käteisellä sitten maksettiin ja näin. Käännetään tuota kameraa. Joo, meidän pitäisi mennä oranssiin huoneeseen, sillä olisi meidän aloitus. Eli tähän on 500 € turnaus ja tässä on tässä 5 aloituspäivää vai monta ja tää nyt se viimeinen ja tähän on rekisteröitynyt jo joku 3300 eilisen jälkeen pelaajia ja eli eiköhän tässä voittajalle 6 numeroisia summia tule tai en ole laskenut. Ja minun on varma, että onko se ykköspäivän jälkeen niin kaikki rahoilla ketkä tuota on vielä mukana. Markus meni pelaamaan Caesarsiin tuota 200 turnausta. Ja huomennahan meillä on se VSOP 600, mitä meidän pitäisi pelata molemmat, eli me ole tässä kakkospäivällä. Päästäänkö me tuota salia vähän vilkaisemaan, että millä se näyttää. Täällä nyt ei ole tuota merkkiä, että onko nämä niitä saleja, missä me on. Mie on pelämässä vai ainakin täällä taulussa on oikea turnaus täällä. Niin tällaista on täällä. Näitä salejahan on useampiakin tässä, että tuossa lukee black, tässä on tosiaan orange, olisi minun pöytä orange-tilassa. Tää alkaa vartin päästä. Joo, VSOP-rahastusta kohti ja täytyy nyt keskittyä ja koittaa seurata pelaajia ja pelata elämän parasta pokeria. Katsotaan mitä siitä tulee, niin palataan vaikka taulaa siihen. Ilmanko se ei löytynyt oikeita paikkaa, kun me ihan väärällä kasinollakin. Tämähän on tässä Vällisin puolella on tuo Orange Hall. Kaikki ykköspäivät piti pelata täällä Pariisissa, mutta tää onkin minulla täällä muutama sali on myös täällä Vällisin puolella. Katsotaan löydetäänkö tää takapihan kautta joku oikoreitti. Tässä kyllä ideassa Markuksen kautta ja aamulla käveltiin jo tästä, että tää pitäisi löytyä, mutta minä veikkaan, että tuolla on niinku useita satoja pelaajia, joilla on sama tilanne, eikä ne tiedä, että mihin ne on menossa, että, tai mistä niiden pitäisi olla. On mulla vielä 8 minuuttia turnauksen alkuun ja ehkä tässä pieni leitirekkikään ei kauheasti nyt haittaa, mutta siis tuon rekisteröitymisjonossa oli varmaan niinku kyllä siinä oli satoja. Tuossa kyllä varmaan tähän aikaan päivästä menee niinku tunteja tuossa, että voisi olla, että 500 dollarin turnausta varten niin en jaksa kyllä jonotella ja enkä montaa muutakaan. Saa nähdä se huominen turnaus, monen aikaa siihen voi rekaata. Tai siis kannattaa, jos keskiyön jälkeen pitää tulla käymään tai jotain semmoista. Mutta nyt alkaa näyttämään siltä, että
vähän istutaan oikeita seutuja. Sehän tosiaan piti olla, että Pariisissa kaikki ykköspäivät ja kakkospäivät on täällä välisin puolella, mutta... Mut. Näköjään näinkin se voi olla. Ovet aukee vetämällä. Missähän tuota... Jos QR-koodikin vielä löytyisi oikea paikka, mutta muistaakseni se oli täällä jossain päädyssä. Tuossa on kyllä VSOPn noita logoja. Mitäs käytän tätä QR-koodia ja etin sillä, niin laitetaan poikki tämä lähetys. No niin, nyt alkaa polttaa pikkuhiljaa. Oikeassa suunnassa ollaan. Täällä on kuvia. Jokohan ne minun kuvan laittaa tähän seinälle tämän visitin jälkeen. Mikähän sille olisi paras paikka? Pitäisikö sille jo neuvotella vähän, että mihin? Olisiko se tämän viereen? Joku tankko oli hyvä. Player of the year. Joo, pistetään semmonen tilauks. No niin, orange. Eli tämä tila. Elikkäs tämä näin. No niin, täällähän näitä pöytiä on joka lähtöön. Ei muuta kuin tikettiä kaivelemaan taskusta ja etsimään oikeita pöytää. Vesipullonkin olisi voinut kyllä ostaa, jos löytäisi tätä jostain, missä niitä myydään. Yes. Sitten ei muuta kuin tiko. Ekat 2 tuntia takana. Ihan jees pöytä, aloitettiin 4-kätisenä, kun oli niin vähän pelaajia, ne etsivät pöytiä tuolla jossain vielä, niin tuota... Ihan peruspeliä siinä ei kukaan vakuuttanut mitenkään ihmeellisesti. Yksi mielenkiintoisempi käsi ja merkittävämpi siinä hyvin alussa. Button avas ja minulla oli SP:llä AJ. Ja tuota... Button avas ja minulla oli AJ tosiaan siinä SP:llä. Reissaan jotain 4x, button maksaa. Ja tuota, floppi on AKJ. Ja minulla on AJ, eli rattaat. Ja tuota. Lyön siihen jotain. Kolmasosan. Lihu tulee kylkeen. Se on rainbow floppi muuten, että värivedot ei ole. Muut kuin takaoven värivedot mahdollisia. Ja tuota, ajattelin, että... No peruspelaaja täällä, niin suoran ei kyllä rainbow floppiin, niin ei lähde tuota reissaamaan, että ei oo flopattu suoraan. Ei pitäisi olla S-settejä, ei pitäisi olla kallisettejä. Jätkät se saattaisi tietysti flätätä, mutta... No se on ehkä näissä pelaajilla ehkä keskimäärin jopa ne flättääkin. Mennäänpä muuten ulos tuohon. Niin tuota... Mut nekin saattaisi jopa 4 petata. Itse asiassa se oli, jos joku pitäisi valita, niin saattaisi olla osaavammasta päästä niistä, mutta ei siitä alu oikein mitään. Mitään riidejä. Täällä on kyllä semmonen tupakasavu, että mihinköhän tässä menis. Ja tuota... Otan sitten maksun. Ja turni on 9, eli AKJ 9 on nyt pöytä. Ja vihu lyö edelleen, ei kovinkaan isosti. En nyt osaa sanoa, joku... Ei puolta pottia. Ja tuota. No, jotain edelleen maksun. Riveri on... Onkohan se joku kakkonen? Kuitenkaan ei merkitystä, ei tule värejä maaliin, ei mitään. Mie sökötän. Ja musta näyttää, että vihu on eka lyömässä. Sit se näyttää, että se on ehkä sököttämässä. Ja sit se lopulta lyö jotain reilu puoli pottia. No... Rattaat on. Vihulla voi olla KJ, tämä mie mietin koko ajan, että onko sillä KJ, se oli koko pitkin matkaa mietin. Tuota, että se sillä tietysti voisi olla. Mutta löysikö se KJ:llä tai muilla rattailla, minkä se olisi saanut turnin tai riveriltä, niin löysikö se tuota enää tuossa vaiheessa, miltä se hakisi valueen. Niin tuota, mutta toki täällä on kyllä nähty jo eilenkin, että peruspelaajia, kun ne alkaa bluffaamaan, niin saattaa painella päätyy asti sen bluffin ihan vaikka siinä on mitään järkeä. No, mie maksoin ne, se oli kallet. Lopannut setiin ja oli slow-vast pre-flopissa ne kallet, eli tuota...
siinä meni reilut puoli pinoa, 50 kiloa oli aloitustäkki ja sitten valahdettiin jonnekin 20 kiloa ja nyt ei ole mitään merkittävää tapahtunut sen jälkeen, jo 25 kiloa on nyt. Tää pelataan tänään rahoille asti ja paljon pidemmällekin. Tää alkoi 10 aamulla, tää menee 2, jonnekin 2:30 yöllä pelataan. Tää on todella pitkä päivä, jos tää menee päätyy, mutta hyvä, että pelataan rahoille vähintään tänään. Ja tuota, sillä viisi, niin tästä jatketaan ja kahvia juodaan. Joo, katsellaan miten homma menee, mutta mukavaa on pelata, tykkään tuosta. Jotenkin hyvät on tilat ja hyvin järjestetty toimii tuo pelihomma tuolla, kun rekisteröimisen vaan saa hoidettuun kuntoon. Niin tää Pariisin puoli täytyy sanoa, ei kun tää Vällisin puoli, missä nyt ollaan, niin tuota, täytyy sanoa, että tää on vähän niin kuuma. Siis täällä meinaa tulla shortseissa ja T-paidassa, niin tuota, tai pikepaidassa, niin kyllä hiki meinaa tulla siinä istuessa. Ja sitten tuo Vällisin puoli taas, se on vähän viileempi, että siellä pitää olla pitkä hiasta ehkä taas, että puolessa ja puolessa. Mutta näillä mennään. Sepä on taputeltu. Avasin valun jonnekin 15 Big Blindia, ei mitään ihmeitä. Avasin jätkät UTG:stä, seuraava maksaa, sitten tulee peräistä reissu, painan siihen kaikki ja sitten se reissaaja ottaa sillä akatemialla jätkät ja adios. Lähdetäänpä katselemaan, jos tulee jotain muita turnauksia muilla kasinoilla tänään, jos sieltä jotain löytyisi. Joo, minä tulin Golden Nuggettiin pelaamaan 200 talan turnausta nyt tässä, niin taksilla ajelin tänne vanhaan kaupunkiin. Ja tuota, äsken tuli tuplat heti alkuun. Ihan ok struktuurinen tämmönen kiva turnaus. Täällä on ihan hyvät tilatkin täällä näin, katsotaanhan vähän tuosta. Nyt on semmoinen homma, että ollaan turnauksessa illallista olla asti ja merkkejä on varmaan joku reilu 100 kiloa ja tilanne näyttää tältä tuolla tulostaululla. Eli tässä on ihan rahastusmahku ja reissu eka rahastus saattaa jopa olla tulossa. Mitä ihmeitä käsiä ei ole kerrottavaksi peruspeliä ja välillä on vedetty ohi ja välillä on poli ja toisin vedetty ohi, mutta ehkä on vähän netto-onnekas ollut niin kuin yleensä, jos tässä vaiheessa hyvä pino on, niin on ollut netto-onnekas. Niin katsotaan mitä tässä tapahtuu. Pitkä päivä tulee, äsken kävi jo nukuttamaan, kun tosiaan 5 aikaa on herätty ja 4 tunnin yöuneet, niin vähän on vielä varmaan kroppa tuossa Suomen ajassa, niin kyllä tää tästä. No niin, ilta jatkuu ja ollaan lähellä buppulee, 24 on mukana ja tuota 20 rahoille ja tuplaa verkestäkki. Että ihan myllytysasemissa ollaan, että hyvälle näyttää, ensimmäinen rahastus on jopa hyvinkin todennäköinen. Muutama iso käsi tuossa oli reilu averkestäkki, onko sitä koko ajan yli averkin on kyllä ollut, mutta tuossa joku aika sitten niin avasin Kalle 10 suitin ja siihen tuli parit maksut ja 3 maksua ja 10 korkea floppi ja siihen sitten paino joku kaveri, mikä oli ottanut 20 VP:llä, niin ensimmäisenä paino kaikki sisään ja sillä oli 90, kun sillä nyt oli vai mikä, niin tuota otin sillä Kalle 10 kiinni ja se holdas, niin se oli ihan tärkeä, mutta sitten heti perään niin Kalleet vastaan S:t hävisi flipiin, mutta pieni flippi kyllä oli kyllä yksi avaajakin, mitä olin 3 petannut niin ja sitten perässä tuli se S:t, sillä oli pieni pino silleen, mutta olisi ollut ihan mukava lisää sekin. Sitten oli yksi mielenkiintoinen käsi tuossa aikaisemmin, mutta se pitää varmaan purkaa nyt myöhemmin, kun muistan niitä actioneita, enkä tai sitä kortteja nyt oikein, mutta enkä jaksa käy nyt ajattelemaan. Olen tuossa kännykässä se ylhäällä, niin pitää se katsoa jossain vaiheessa myöhemmin. Oliko tuossa vielä äsken jotain ihmeitä? Nyt en muista. No, kuitenkin tuplaa verkeä pinolla mennään ja tuota. Niin kuin näin meinaa oikein pupuleen antaa myllyttää, tuossa ihan lopussa just avasin ja S-jätkällä ja sitä paino 16 Big Blindin pinoa paino sisään, niin laskin siinä, että mitä teen, mutta ajattelin, että en halua menettää tuota asemaa nyt tuossa noin. Ja se oli ihan agrohkopelaaja silleen, että ei mikään ihan nittikään, että en tiedä isän mielessä, pitääkö se ottaa vai ei, mutta ehkä ajattelin, että pidetään nuo asemat ja jännetään sen olla. Mut joo, saisivat antaa nyt myllyttää sitten, että pääsis käyttämään stackia. Katsotaan miten tässä käypi. Kello on 20:09. Pitäis tänään käydä se VSOP-lippu siihen huomiseen turnaukseenkin hakemassa kun huomenna semmoset jonot. Niin. Ja on tässä kyllä väsyttänyt aika hyvin tämän päivää, kun on ollut pitkä päivä. Niin.
mutta ei mitään, mennään tää loppuun asti ja katsotaan, mitä se loppu nyt tarkoittaa tällä kertaa. No niin, nyt ollaan Teslan kyydissä täällä ja auto ajaa yksinään, ratti pyörii noissa kurveissa yksinään. Euroopassa ei ole kuulemma mahdollista, mutta Amerikassa on. Salama on vähän kirkas tässä. Katsotaan, kääntyykö tää tässä. Auto päättää reitin. Kyllä se kääntyy vaan siitä. Taikatemppuja näyttää kuljettaja tässä. Uberin kyydissä siis ollaan. Kyllä, kaikenlaista. Nyt on ostettu liput huomiseen VSOP:seen 600 ja kellokin vasta varttia vielä 12. Ja meni yllättävän kivuttomasti tuo lippujuttu. Nyt oli jonossa, oli joku alle 10 ennen meitä ja tiskejä oli varmaan 10 siinä. Niin. Selvittiin varmaan alle 5 minuutissa. Kyllä, ja nyt rahaa tuo pankkikorttikin kelpasi, niin kun tämähän alkaa kehittymään tämä homma. Joo, mutta piti purkaa tuo Golden Nuggetin turnaus, mikä tuolla päättyi, niin en ole Markuksellekaan vielä kertonut. No kerroin, että minirahat tuli, mutta ei. Niin siinä pupleissa en myllytetty hyvin. Mitä me mennään sinne ulos? Ei täällä. Mitään, ei eikö tuosta? Näytellään siltä, että me tiedetään, miten me ollaan tekemässä. No. Niin tuota. Pupleissa siinä myllytetty ihan kivasti ja. Sitten siinä oli siinä ihan tarkassa pupleissa semmoinen paikka, että tuli just uusi pelaaja siihen pöytään UTG:lle ja se avasi siitä ja minun vierestä sitten sitä jostain keskeltä niin otti joku pappa, niin otti maksun ja. Sitten oli kyllä niin hämärällä sivukujalla, että minulla oli 20, tai niin kuin niillä oli joku, sillä avaajilla oli joku 16 BB:tä tai jotakin ja kaikilla averkin oli jotain reilu 20 ehkä. Oliko mistä sitä se avasi? UTG:stä. No. Minun vierestä jostain keskeltä se otti välimaksun. Ja minulla oli 27 suittari ja minulla oli suunnilleen chip-liidi. No, siinähän perus Jonas-peli olisi, että painetaan siihen 3-bet all-in siihen, niin kuin minä ajattelin, että minä uskon, että se vaan toimii siinä, niin kuin, että ne vaan niin kuin kippaa tarpeeksi. No, avaaja mietti jonkun pari minuuttia ja se sitten kippasi. No, sitten alkoi tämä pappa siinä vieressä, se alkoi miettimään. Se mietti pari minuuttia vielä. Lopulta se otti maksun AK:lla siitä. Ja sehän tuplasi sitten minusta 27 vastaan, mutta Mutta sekin oikeastaan, että se mietti niin kauan AK:lla kertoo, että se oli hankala päätös, se just kertoo, että miten vähän sillä on käsiä, millä se oikeasti maksaa siinä. Tässä mutta saattaa ottaa tuuli kyllä kameraa. No tosiaan puoleen. Oliko tässä, niin kuin tästä me mentiin sinne. Tämä on muuten se tie, mitä me edittiin tässä, että mikä nyt se on. Eli Bellazio Eista olisi niin kuin tuo. Pitäisikö me mennä tuosta, näkin sen tien katoa, että. Joo, mennään vaan. Mistä pääsee tuonne? Auto ja sitten. Nopeiten tänne. Pariisi. Niin, itse asiassa yllättävää oli sitten, että ne, kun siinä pöydässä puhuttiin, se avaaja sanoi vielä, tai kun mies sanoi niille, että ne jotain kommentoi sitä kättä, niin mies sanoi, että minä uskon, että se on ihan hyvä peli, että me ollaan tyytyväinen siihen, vaikka huonosti kävikin, niin se avaaja oli sitä mieltä, että hänkin uskoi, että se on hyvä peli, ja siellä muutama muukin sanoi, että joo, että eihän tuossa, nehän kippaa aina niin melkein, niin nekin oli sitä mieltä, ja kyllä minä uskon, että niin milloin se on siis ihan enit huopus, kun on siinä niin yllättävän voitollinen. Toi. Näkis, mutta ehtiikö se liian kauan? Siellä suihkulaide pauha. Joku päivä pitää kuvata tuo erikseen. Joo, mutta semmonen tuli tehty. En tiedä, kuuluuko Markuksen pelikirja, mutta no meihän noilla olisi tehty, mutta vähän kuplassa painettu. Laittakoon makea. Näkyisikö toi, jos toi kääntää kameraa? Käännetään. Se muuten loppujuus. Kuvataan se joku toinen päivä erikseen. Joo, nyt kyllä minä ihan pin hyvänä pelinä edelleen. Hyvää pinkkejä. Puolet siinä meni pinosta ja sitten vähän uutta nakertamista ja sitten pupulista läpi. Yli average pino oli, mutta sitten avauksen päälle puskin 8 ja sille jätkät ja en päässyt ohi ja se loppui siihen. Se meni rahat tuli 350, mutta VSOP rahastus. Ei VSOP, kun Vegasista rahastus ja Hendonin kuitenkin. Jotain tästä reissusta, jotain historiankirjoihin merkintöjä. Joo, mutta silleen se meni ja huomista. Tänään en tässä syönyt kuin yhden aamupalan ja yhden patongin. Ja todella väsynyt ollut, niin pitäisikö tässä jotain iltapalaa vielä ottaa ja sitten nukkumaan ja huomenna taas VSOPen kimppuun, niin joo. Semmosta. Rock'n'roll. Joo, ei kai tässä tälle päivälle mitään. Käännetään nyt vielä kerran kameraa, otetaan tuonne eteenpäin. Bellazio selvii. Tämä on meillä suunta kotimatka. Mutta päätämme päivän tähän.